Tää on kyllä hieno paikka. Västra Jakobselv camping. Täällä on monen tasoisia mökkejä. Tuossa näyttäisi olevan ainakin kahta. Ja autot tuolla pihassa on Suomen kilvissä. Ja tuolla kauempana olevassa rakennuksessa on respa. Ja näyttäisi olevan, että onko siinä peräti jotain hotellitasosta majoitusta. Tuossa kentällä on karavaanipaikat. Siinä oli pari suomalaista muutakin autoa meidän lisäksi eilen. Ja tämmönen huoltorakennus ja tuossa ajokaivo. Ja täällä on sitten normaalit vessaosasto täällä. Suihkuosasto ja täällä on muuten myös sauna. Tässä päädyssä on myös pyykin kuivaushuone. Ja tää kuulemma kuuluu hintaan. Ja keittiö tavallisella varustuksella eli mikrouuni on ja sen semmoista. Ja tiskauspaikka. Pieni on, mutta toimii. On seinällä tämmönen tärkeä lappu, että ei kuumaa vettä. Käytä keittiöpäärakennuksen. On runollista. Joo. Tuossa oli kans hieno kirkko. Joo. Dieseli maksaa 17,5 kruunua. Toyota kauppa, Volvo kauppa. Joku autokauppa. Joo. Ja sitten matka jatkuu kaunista Vuononrantaa pitkin. Täällähän on oikeastaan aika lyhyet välimatkat Norjan matkailun tottuneille. Västra Jakobselvistä Vadsöihin on alle 20 kilometriä. Mennään kattoo Vesisaaren museota. Tervetulemaan kotiin. Tämä oli mielenkiintoinen paikka. Ruijo suomalaisväestöähän sanotaan kveeneksi. Sinne meni aikoinaan todella paljon suomalaisia sotia ja nälkää pakoon. Ja sitten lähdettiin etsimään kahvipaikkaa. Vesisaari näyttää isommalta paikalta kuin onkaan. Täällä ei ole oikeasti kuin 5000 asukasta. Tultiin aamukahville tämmöiseen. Ja jälleen kerran paikka, jossa ei ole mitään suolasta aamupalaa, vaan pelkkiä kakkupalasia ja muita makeita. Joo, ei huvita kyllä mitään kakkupaloja tähän aikaan aamusta. No sit täällä olisi ollut tommonen Sultan Kebab, mutta se on nyt kiinni. Se on muuten jännä juttu, että kebab-kioski löytyy vaikka menisit mihin skutsiin päin. Ja se on kanssa mielenkiintoista, että täällä Norjassa, niin vaikka oot kuinka syrjässä, niin täällä on ihan tämmöisiä eläväisiä kyliä. Kun Suomessa taas on silleen, että jos ollaan ihan syrjässä, niin siellä ei ole mitään. Siellä on joku punaisen ristin. Joo. Ruikan punaisen ristin toimipiste. Eiköhän me jatketa matkaa sitten. Joo. Varmaan mennäänkö me ensin Hamminbergiin vai tonne
Vardö. Ehkä me mennään Vardöhön, koska siellä on se museo. Jos sen museon aukioloajat pitää vähän tsekata, niin Kyllä. yes. Vesisaaresta lähdettiin jatkamaan sitten kohti Norjan itäisintä kylää, Vardötä eli Vuoreijaa. Tämä välimatkahan on vain noin 75 kilometriä. Vuoreija lähestyessä näyttää samalta kuin Nordkapin seudulla, eli oikeastaan mitään yli 10-senttisiä kasveja ei ole. No niin, ja nyt sitten mennään tonne Vardö-tunneliin, joka on 3 kilometriä ja menee 88 metriä merenpinnan alle. Ja tämä on tunneli numero 243, mitä me ollaan Norjassa ajettu. Ja tämä on itse asiassa Norjan ensimmäinen maanalainen, siis merenalainen maantietunneli. Nyt on korvat tosi lukossa. Joo. Onpa siellä hieno kitka. No nyt ollaan Norjan peränurkassa. Tuossa taustalla näkyy toi Reinøy ja siitä kun lähtee pohjoiseen päin, niin seuraavaksi tulee vastaan Pohjoisnapa jossain siellä 2000 kilometrin päässä. Täällä paistaa joko vähän aurinko. Pia kuvailee siellä, kun on joku tommonen taideteos ja sitten tuolla tosi kaukana mun selän takana on Venäjä. Vardö eli Vuorejan kylä. Ihan viimeinen kylä Norjassa. Tästä ei oikein pitemmälle pääse. Harmi kun auto on nyt tässä takana, olisi näkynyt toi. Tääkin näyttää vähän siltä, että tää on joku vanha tykinjalusta. Ja tosi vanha semmonen. No niin, mennään ABClle syömään. Täältä löytyi pari aasialaista ravintolaa, toinen oli ihan täynnä ja täällä ei ole sitten meidän lisäksi ketään muita. Ei ollut fish and chipsia, kun ei ollut kalaa tarjolla tänään, joten piti ottaa vähän kanaa ja sulle. Mä otin siis friteerattu possu thai-tyyliin. Joo. No niin, nyt on syöty vähän thai-ruokaa. Se on jännä juttu, että vaikka ollaan tämmöisessä kalastuspaikassa, niin ei täällä mitään paikallista kalaa saa. Ja samoin tässäkin ravintolassa niin Pia olisi ottanut fish and chips, mutta no fish today. Se on jotenkin niinku huvittavaa oikeastaan. Sitten ajeltiin vähän kaupungilla ja kävästiin kaupassakin. Tämäkin paikka näyttää isommalta kuin mitä on. Täällä ei nimittäin ole kuin noin 2000 asukasta. Scheiße, kein Asphalt! Wie kann man fahren? Toi veistos tuossa takana on Rakkar Leviatan. Se on aika hienon näköinen puusta tehty. Leviatanhan on joku muinainen taruotus, joka maailmanlopun päivänä sitten syö kaikki maaotukset. Ja muistaakseni oliko niin, että se syö kalat ensin, kaikki maailman kalat. Tuolla on joku tommonen istumapaikka, missä voisi
istuskella. Vardö näkyy tuolla. Mehän ollaan todellakin saarella ja tuossa näkyy sitten manner vastarannalla ja ollaan aika pitkälti Norjan itäisimmässä kolkassa. Oikeastaan se itäisin kolkkahan on tuossa etupuolella siinä mielessä, että me ollaan nyt todellakin saaressa. Joo, tää oli ihan sen näköinen paikka, että vaikka täällä vähän viima käy, niin kyllä tänne kannatti tulla kaikesta huolimatta. Drakkar Leviathanilta lähdettiin takaisin kohti kylää. Siellä on muutakin nähtävää ja niistä sitten seuraavassa jaksossa.